Jotta lapsi ja tervetuloa uuden nimen pariin. Ja joo. Nyt ollaan livessä ja mulla on uusi kolmijalka. Niin tässä vähän tätä uutta kolmijalkaa. Joo. Uusi kolmijalka on tullut. Ja heti tuli tänne joku trollailemaan. Moi moi. Joo, mä oon 86% akkua viety tästä tabletista. Ja niinpä tietysti. Jaha. Trollit vaan trollailee. Joo, mä ajattelin pitää naistenpäivän kunniaksi tänne sen pienen liven. Joo. Tänään on pitänyt myös treenata, niin vois ehkä treenata tän liven jälkeen. Et joo. Tänään tulee paljon liveitä. No moi moi. Onko tämä cha-cha-cha live korvaus live? No ei ole. Heippo!
toinen live tulee kello 18. No moi moi. Toivottavasti tänä ei ole live-taukoja. Just mä sanoin, että toinen live on kello 18.00. Hyvä kun livetä taas. On mä nyt... Muutenkin on livetellyt tässä näin menemään, että... Kuten eilenkin livetellyt. Joo, on. Joo, mä tein tänä ensimmäisen kävelyvideon tonne kävelykanavalle. Naisten päivän kunniaksi. Miksi sen edellä lopetit TikTok-videoteko? No, sanoin vaan. No Facebookista olen kyllä toivottanut. En mä muu ei ole. Ei oikein jaksa. Ai niin. Sanoit myös sille, joka antaa sinulle joulun. No. Töistä. Ja miksi sua kiinnostaa tietää? Kyllä se varmaan näkee sen Facebookistakin se. Hyvä. Naisten päivä toivonnukseni. Ei tarvi. Joo, laitat ohjaan menkilataukseen. Kuka nainen se on? No ei ketään. Ei oo ketään. Jos sä sellaista epäilet. En oo. Tänään kuuntelin muutaman mukavan levy, mutta... Se on jäänyt nyt kesken se soittolista. Kun en jaksa nyt kuunnella samaa bändiä jatkuvasti. Että tää on. Vaihatko kanavaa profiilikuvan nuiska muikkuisen? No en. Se tuli tänään kannattaa kuunnella hyvä uusi levy. No joo joo joo. Nyt en jaksa. Tuleeko tänään jontaloksi kanavalle ensiesistöissä vai kävelykanava. Joo, en tiedä. Jaahast. Ei ilmeisesti osoittu sano oikeutta lempinimeä oikein, niin... Joutuu mustalle listalle. Ei olis saanut sanoa sitä, mistä mä en niin tykkää. Ei olis kannattanut sanoa. Tolleen käy kun sanoo.
Mitä M15 on? En tiiä. En tiiä. Eikä sitä tarvitse koko ajan kysellä. Ai että, en malta oota kuulemaan koko biisiä Viivin uutta biisiä. Tai no, itse asiassa mä olen kuullut sen jo, mutta en malta, että se tulee Spotifyhin. Se menee heti. Toivottavasti hänelle ei ole satumaa mitään. Kyllä mä eilen sillä laitoin viestiä ja kyllä se on vastannut mun viestiin, että ei ole mitään sattunut. Sillä vaan nyt on jotain kiireitä tai sitten vaan luulen, että tää on edelleen feikki kanava, vaikka ei ole feikki kanava. Vai. Näitä ihmetyyppejä. Jes, ensi kuussa Ivanin keikalle ja Mertan keikalle. Eli ainu. Minä en ala rupea tekemään sen takia TikTok-livetä, että saat keskustella M15 kanssa. Ja mä aloitin uuden läpipelunkin. Pystytkö antaa minulle hänen profiili tai jotain? En pysty. Haluan keskustella hänen kanssa ja sanoa, että tämä ei ole feikkitili. Mä olen sanonut sillä jo monta kertaa, että ei ole feikkitili. Joo, mä aloitin tehdä nyt joka päivä TikTok-videoita taas. En mä pysty jaata tätä profiili M15 kellekään. Että joo. No siis, minkä hänen profiilin nimi on tai jotain. En sano, en jaksa kertoa.
Nyt mä ilmoitin hänen, että nyt on live päällä. Kun on edinyt muuta TikTokista, on monta M15 nimi. Se ei oo M15 nimellä ollenkaan. Se on User nimellä. User ja joku numerosarja, mutta en kerro sen enempää. En jaksa sanoa sitä numerosarjaa. Miksi kävely kanavan nimi on kävely kanava eikä Jonloks kävele? No siksi. Mä katsoin, että siellä on kohta 15 tilaajaa. Nyt on 10. Ja miksi tämä tilaajamäärä nyt tarkistaa? Ei se niin väliä ole. Kun avaan sinne tulee tilaajin, niin se on vaan pääasia. Mutta ei sillä ole niin merkitystä, kuinka paljon siellä on, niin ei tarvi chattiin sanoa. Ajettaa 4 tuntia enää siihen eka kävelyvideoon. Ei oo mitään live erilleenkään. Moro, ei, no, moro. Se kyllä on ensi esitys eikä mikään live. Sori nyt vaan. Nauhoitettu. Mitä se on tuolle kuuluu? No, ihan ok. Kitutus penkki päivä lähestyy päivä päivältään. Joo. Olinko se kävelyvideo tältä päivältä vai eilen? No tältä päivältä tietysti. En mä halua kertoa, mitä mä teen työkseni. En jaksa kertoo. Uutta pystysuhtainen livestreami, milloin kokeileit? No tänään tulee kello 18:00. Ilmeisesti. Eikä sitä voi enää lasketa kokeiluksi, koska mä olen kokeillut sitä jo. On se nuska muikkunen live? No ei ole. Moro.
ja Nuiska muiston elime tulee kello 19.00. Että ei ole. Päättää tunteiteni väriin. Ja 10. päivä tulee myös pystysuoran live näköjästi. Eikö tiloja nää striimi myöhemminkin meinaa, jos joku ei kerkeä katsoa? Kyllä kaikki muutkin näkee, että... Niin. Miksi et lue pelikanavan kommenttia? No, siksi, koska mä olen niin päättänyt, että en lue. Milloin laitat kommentoinnin takaisin päälle videoihin? En ikinä. No siksi, koska mä olen niin päättänyt. Limeissä lukee chatti on päällä taas 14. päivä. Niin, mitä siitä? Onko silloin? Mikä oli päätöksen syy? Olisiko viha kommentti? Kyllä se on päällä taas silloin, kun tuossa otsikossakin, että chatti on päällä taas, että... Mut live kello 16, eka aika rankka ajeta ja eka live... Ei tää oo edes alkanut kello 16. Pitäis treenata. Treenan siis liven jälkeen. Olen pelkään kuolemaan,
Joo. Näin on. Ensi kuussa pitäis mennä keikkoja kattelemaan. Normaali työ, ei kukaan enää komenna, kun lähes somesta. Onks mua enää olemas, kun ei tää toimi, kun ei oo enää voimi. Mietin illalla, miten pirteinä herää toisiin. Miksei nää tummat pilvet väisty enää? Miksei mun silmäni säihky enää? Miksei keikan jälkeen koskaan enää naurata? Miksei jaksa käydä enää kaupassa? Miks tunne lämpö enää saunassa? Miks haluun olla yksin koko rauhassa? Mä mietin kaiken pahaa iltaisin. Mä oon porukassa, aina se hiljaisin. Ei mun oikein mitä sanottavaa. Kai mä pelkään, et mitä muut sano takas. Oli tuhansia seuraajia, yhtäkään kaveri. Pää jumis ja pitkää tyhjätä paperi. Oon niin yksin täällä. Säkin yksin jää. No miksi porukka kommentoi enää? Ei edes M16 aakaan enää kommentoi. Mä nähty, että pelistriimi olivat sun kanavas omissa sisällöissä ennen. Ne oli tosi kivoja, onks suunnitelmissa tehdä niitä taas? Mä olisin iloinen, jos niitä tulis taas. Kiitos ja hyvä jatkoa. Koska en halua vastata. Mitä toi näin on kommentin täytyy se edes vastaa? Tuntuu et somesta lomaa kaipaa. Oli pakko ottaa omaa aikaa. Kyllä niitä pelistriimejä tulee edelleenkin. Oot mun ajatuksis ja sua mietin täällä. Kaikille teille yhden kyyneleen pudotan. Toivon et et mua unohda. Niin yksin täällä. Säkin yksin jää. Eihän se edes teille kuulu mitä mä teen töitä. Mä teen jotain. Mä en kertonut missä mä olen töissä ja niin poispäin. Mut mä en oo enää mikä toistokone. Miks? Ini ei tule pelille ikä on normi jutelulive. Häh? Siinä olis mikki ja kamera. Miks ei? No, tuli ihan yks päivä sitten mikki ja kamera. Mikki ja kamera live yks päivä sitten tuli. Minä höpötän. Ja mä saan ite päättää, että milloin tulee kamera ja mikki live. Miks mun paras kaveri panitsit? Menin paniikkiin, mistä sä mua rankaiset? Mitä mä oon tehnyt? Eikö siis kaks päivää on tullut sitten viimeksi kameran mikki live? Hei, tänään vasta pelkästään mikki live. En tiedä, kattonut jaksaako sitä puhua. Mieli huutaa ja parkuu.
mitään uutta alkua. Mä haluun vaan sunkaan alkuun, mut en pääse, mulla kastuu silmät. Miks mä mietin sua koko ajan? Perutaan koko Shot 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 live, seuraavan live kello 20.30. Miksi? Häh? Mitä sä höpötät? Se on eilinen juttu. Mitä höpötät? Ei sitä Shot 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 mä oon enää nimeä olemassakaan. Et... Mitä sä höpötät M16? Nyt en ymmärrä sun kommenttias. Vastaisiko M15 sulle? No ei mä oon vastannut. Kun lainas viestiä äsken. En mä oon kyllä ihan äsken laittanut. Mä lainan kyllä live alussa. Eipä oo vastannut, ei. Viimeisin viesti on keskiyöllä. Ja vastaus on, että ok. Ei. Ja juu. Ja miksi sua kiinnostu tietää, että vastasitko vai eikö? Miksi pelaat pelkästään MV3 mikillä ja kameralla, mutta et Fortnite tai Apex? Ja säkö se päätä, mitä pelejä mä pelaan kameralla ja mikillä? Ja kyllä mä saan itse päätä, mitä mä striimaan kameralla ja mikillä. Jos mä haluun pelata MV3 ja striimaa kameran ja mikillä, sit mä striiman. Mikä ongelma? Säkö sen päätäs? Joo, mä aion vaihtaa TikTok-kanavan nime maanantai-päivän jälkeen. Se liittyy tosiaan TikTok-profiilin kuvaan. Mutta en kerro. Miksi sä et ilmoittanut kävelyn kanavasta TikTokissa? Kyllä mä ilmoitin. Kyllä mä tänään ilmoitin ennen live alkuun. Ja miksi sua se kiinnostaa tietää, että miksi mä en olisi ilmoittanut? Pakasitko kameran mukaan äpäle? Ja miksi se sua kiinnostaa tietää? Kyllä se täällä on. TikTokissa täällä on ilmoitus kävelykanavasta. Ja tää on viimein uusi biisi. Ihmeellistä. Mitä ihmeellistä? Siinä on, jos mä en pakkaudu.
Mulla näkyy, että on 10 Supremea, niin näkyy mullakin. Ja mitä väliä silloin on, kuinka paljon siellä onkaan ilajia? Mä odotan, että tää biisi tulee Spotifyhin. Vois sitten kun tää biisi on tullut Spotifyhin, niin vois sitten kun mun musiikkivuoro aamupiirissä, niin vois laittaa tämä biisi. Sitten kun se on julkaistu. Odotan innolla, että näen kävelykanava oma intro ja outro. Jaha. Teetkö muillekin kanavalle oma intro ja outro? En tee. Joonas laulaa kanavalla oma pelkkä intro. Ei outroa, ei tuu. Eikä pelikanavalle tuu oikein intro tai outro. Ai että tää oli kyllä hyvä biisi, kun se esitti Lokomolla tämä biisi. Siinä on kohta mennyt vuosi. Nyt on vissiin puoli vuotta, kun se esitti tämän livenä. Olen periaatteessa kuullut koko biisin, mutta mä odotan silti innolla tätä biisiä. Toivottavasti tässä ei ole mitään fiittaajia. Miten voit tilata sunnuntaina Kukukulmasta, jos olet äipällä? Häh? Mitä sä höpötät? Kyllä mä voin tilata, kun mä en oo sunnuntain illalla enää äipällä. Että, niin. Kyllä mä voin hyvin tilata. Vuoden viimeinen päivä on sunnuntai. Ja miksi sua kiinnostaa, milloin mä tilan? Ei oo niin tarkkaa tietoa ole. Hetkone. Joo, tämän jälkeen mä alan treenaamaan. Teen varmaan ehkä 2 jaksoa putkeen. Huomenna voisi tehdä kesän kiertuen jakson. En tiedä, teekö mä 1 vai 2 kiertuen jakson, mutta kumminkin. Teen siis kesän kiertuen. Minä en voi tietää, mitä mä teen silloin vuoden viimeisenä päivänä. Että mä edes tiedä, missä mä olen. Oleks mä äippällä vai kämpillä vai missä mä oon silloin vuoden viimeisenä päivänä. Ja eipä ole muuten vuoden viimeinen päivä sunnuntai. Että ei ole vuoden viimeinen päivä sunnuntai. Se on kyllä tiistai. Että nyt sä sekoitin ja niin. Se on kyllä tiistai. Eikä sunnuntai. Että katoppa vähän
tarkempi kalenteri, että tammikuun 2025 alkaa keskiviikkona, että ei ole, niin on. Mitä sä höpetät? Munkaan vuoden viimeinen päivä on mukaan sunnuntai. Ei ihan ole. Mitä luulet, että pääsenkö muuttaa vuonna 2024? Mitä tarkoitti? Ja sama, en jaksa vastata. Se on mennyttä juttua jo, että ei sun enää tarvitse sitä tietää. Se on mennyttä juttua jo. Se on vanha juttu jo. Etkö sinä ole jo mutanut? Kyllä minä olen mutanut, mutta se on vanha juttu jo. Niin miksei sä vanhoja asioita mietiskelet? Miten voit 2 kuukautta sitten sanoa, että pääsenkö muuttamaan? Voi jumalauta. Se on vanha juttu jo, tajua se jo. Se on ikivanha juttu se jo. En mä enää vanhoihin asioihin enää vastaa. Kello käy. Niin. Laitapa pienemmälle teidän naapuri, en laita, ja sä et ole mun naapuri. Mä voin kuunnella niin täysillä kuin minä haluan. Kun mä asustelen täällä viikonloppuäitillä. Että... ei oo mitään naapurin tai naapurikäyttäjä. Ei tuommoista Aleksi Ranta on naapuri ollenkaan. Että se on trolli. Vitun trollaajat, saatana. Minä voisin tosta hyvästä mykistää sut. Kyllä mulla on huumorikaju. Mutta oli nyt niin huono vitsi, että en jaksanut edes nauraa.
tekisi mieli kuunnella yhtä hyvää biisiä lempibändiltäni. Mieli vapaana vain unelmat seuranaan, ja hehkuvat tähdet kartanaan. Yksinäinen kulkija vasten yön selkää, kohti tuntematonta pimeintä metsää. Käy rinnalla pohjoisen viivan, yöden tätä tarun hohtoista iltaa. Ai niin joo. Ei oo kauan kuin tunti on täynnä. Vois tehdä niissä kiertueen jaksoja, kun mä olen treenijaksot tehnyt. Eli ehkä ensi viikolla tulee sitten kiertueita tehty kesälle, koska se on kesäkiertue. Minun pitää mennä. Okay. Joo, mutta seuraava live on kello 18 ja se on pystysuora live. No, moikka! Se olisi kai jännä, että M15 tulisi heti, kun M16 olisi lähtenyt. Olisiko live kestänyt vaan 60 minuuttia? No, eikös mun live yleensäkin kestä tunnin? Hei! En mä sulle edes puhunutkaan, en mä sua tarkoittanutkaan. Mä sanoin, että se olisi aika jännä, että jos M15 tulisi paikalle, kun sä lähet. Niin. Opettelen kuuntelemaan. Seuraava live on sitten pystysuora ja se on sitten joku minilive. Ja tämän päivän viimeinen live on kello 19 reikäleipä. Ja se on Nuuska Muikkunen live. Voi voi. Hei! Mä voisin mennä täältä nämä kaksi tuoppia. Mennään liven jälkeen täyttää. Vähän juotamaan.
Joo, huomenna on taas lauantai ja pitäis mennä tätillekin. Huomenna varmaankin. Kolme katsoja, mutta kukaan ei puhu. Ok. Miksi täytyy edes katsoa, jos ei kommentoida? Ei aina tarvitse puhua. Olisi kiva, jos vois kommentoida videoihin. No, voi voi. Että vaan nyt pääsee kommentoimaan. Mikä bändi? Höst. Ja mitä järjellä pitää kommenttijuttua auki, kun on tullut nähtyä. Esim. Jonnuplays-kanavalla on kommentit auki, niin siellä ei ole kommenttia tullut eikä videoihin. Niin mitä järkeä pitää auki, kun ette kommentoi? Niin ette, ei tarvi silloin valittaa, että kommenttia pitäisi olla auki. No, ei aina, täällä aina on tullut yhtäkään kommenttia pelivideoihin. Kyllä pelikanavalla on kommentit auki, että... Mutta ne on myös turhaan auki. En ole käynyt. Onhan siellä nyt 400 tilaajaa, että... Koska ne vihakommentit, ja minä en niitä halua lukea ollenkaan. Eikö se riitä, että live-chatti on auki? Näin sentä pystyy kommentoimaan, että... Mutta jokainen tekee oma päätöksen. Jos mä teen oma päätöksen ja teen oma päätöksen. Jos mä teen sellaisen päätöksen, että kommentit on kiinni, niin ne on. Te ette voi siihen vaikuttaa mitenkään. Minä olen päättänyt sen aikoja sitten, että tämän kanavan kommentit ja TikTokin käyttäjän kommentit on pysyvästi kiinni. Pääsee paljon helpommalla, kun ei tarvii lukea yhtäkään kommenttivideoa.
en ole pahalla päällä. Ja älä edes kysele tommosia. Minä en ole yhtään pahalla päällä. Mä vaan sanoin, että mä olen tehnyt sellaisen päätöksen, että kommentti pysyy kiinni. Että mä vaan sanoin, että mä olen tehnyt sellaisen päätöksen. No miksi sä tommosta nyt epäilet, jos mä sanoin sellaisen, että mä olen tehnyt sellaisen päätöksen? Jos mä sanoisin sen vihaseella, niin sit mä olen se vihainen. Sitten kun mä sanoin sen normiäänellä, niin mä en ollut vihainen. Mut joo, nime loppuu ja just. Mitä pelejä pelat eniten? Kato pelikanava, siellä näkyy. Milloin tulee live-pelivideo? Se tulee sitten kun tulee. En halua. Mä vastasin jo. Mä sanoin, että se tulee silloin, kun se tulee. Pelinime. Mä vastasin jo. Aleksin, jos haluaa joutua mykistykselle ja oikein mustalle listalle siis. Terve, ja live loppuu, ja kohta. No niin, nyt loppuu tää ensimmäinen päivän live, ja uusi live tulee kello 18, reikäleipä, niin kuin mä olen muutama kerran jo tässä sanonut. Ja tämän päivän viimeinen live tosiaan tulee 7:00, eli 19:00 tulee viimeinen päivän live. Ja joo. Näin on. So, sitten 18:00 seuraavaksi ja sitten minä nyt rupen treenaa keikkaa varten ja joo, teen varmaan 2 jaksoa siitä sitten tuonne laulukanavalle. Ja joo. Se on moro. Moikka!